Morjens, se on kuulkaa Predator Masters 2023 ja finaalijakson näytös täällä vesiurheilu- ja kalastusmessuilla. Peltsi pistää juuri tosta tulille täällä live-eventiin, jossa näytetään viimeinen jakso ja julistetaan voittajat ja sen jälkeen it's party time. Semmoinen täytyy vielä sanoa, että meidän pääsponsori Ruoto on täällä seuraavan viikon ajaksi virittänyt oman messuständinsa ja heillä on kaikkien joukkueiden parhaat uistimet, jotka sai tässä kisassa eniten kalaa siellä tarjolla. Käykää tsekkaamassa minkälaiset kitit ja setit on siellä tarjouksessa, mutta ei muuta kuin katsomaan YouTubeen finaalijaksoa. Tervetuloa takaisin tänne Pohjois-Karjalan Pielisjoelle. Tänään on siis Predator Mastersin finaalipäivä. Tässä vaiheessa haukipäivää johdossa on Team Westin ja he itse asiassa johtaa myös kokonaiskilpailua. Käydään katsoa vielä tämän hetken tilanne. Haukipäivän ensimmäisen 4 tunnin aikana joukkueet ovat onnistuneet seuraavasti. Westin 482, CVC 349, Abu 137, Lowrance 110, Garmin 96 ja Rapala 0. Siinä alussa tosiaankin tuli paljon hyviä kaloja ja se oli aktiivista. Sitten se passivoitu ja nyt toivotaan, että tässä iltapäivän aikana syönti alkaa uudestaan. Osa tiimeistä on nähnyt hyvin niitä kaloja edelleenkin ja osa on nyt tähän menettänyt tatsiin sitten, että mistä niitä kaloja löytää. Mutta jos nyt täytyy nostaa jotain esille, niin Westin on tehnyt koko aika tasaisen varmaan duunia. Ne on löytänyt sieltä kaloja. Äskenkin ajoi tuosta meidän ohi, ne vaihtaa tällä hetkellä paikkaa ja selkeästi etsii nyt uusilta alueilta lisää isoja kaloja. Kyseessä on erittäin vaativa kilpailuformaatti, koska joukkueiden pitää hallita 3 erityyppistä vesistöä ja 3 ihan eri kalalajin kalastusta. Jännittävän kilpailutunnelman lisäksi joukkueet tarjoaa paljon vinkkejä erilaisista tekniikoista ja kalastusvälineistä, jonka avulla säkin tuut paremmaksi kalastajaksi. Nyt pistetään suuri finaalipäivä käyntiin. Predator Mastersissa ovat mukana Ruoto.fi, Lowrance, Garmin, Abu Garcia, CVC, Westin, Rapala, Mercury Patriot, kalastus.com ja Kalastus sekä YouTube-kanava Kalastuskanava. Tervetuloa 6. jaksoon. Aloitettiin tässä jakso kakkukahveilla. Vietiin meidän hyvä kilpakumppani Team Rapala tuonne. Tarjottiin heille kakkukahvit. Janin kanssa aamutuimaan väännettiin sellainen pieni kermakakku. Kyllä nämä kaverit on ihmeleipuri. No. Nyt yrittää saamaan, että se saataisiin se kortti täyteen. Ei lähdetä tavoittelemaan kuuta taivaalta, vaan lappu täyteen ja mahdollisesti parantaa sitä meidän huimaa kuha Big Wifein kalaa, mikä on 58 senttinen, niin se nyt pitäisi saada vähän korkeammaksi. Toi ensimmäinen puolikas meni enemmän tai vähemmän vihkoon. Eli ne ison kalan paikat, mitkä me oltiin spotattu, niin me ei löydetty. Ne kalat oli siirtynyt siitä johonkin, mutta meillä on tarkoitus käydä ne ison kalan paikat vielä tässä iltapäivällä läpi. Ja nyt luodataan vähän uutta vettä, jos täältä löytyisi kortin täytettä kanssa. Katsotaan nyt miten meidän käy. Moro! Sä oot kaiuttimessa ja kamerassa. Mitä? Eli meillä on tilanne se, että me ollaan saatu 2 haukea. 73 senttinen ja 64 senttinen. Se on yli metri jo yhteensä. Eikö se ole hyvin? No, ettekö te treenannut tuolla? Ei. Okei. Me jouduttiin ottaa lennostaan ihan uusi mesta, mutta... Kuten kokea pätläkeiliin sinne ja sitten jerkkiin. Onko haukiväri hyvä? Sehän toimii aina. Noniin. No mutta näillä mennään. Kiitos hyvä. Sulle. Kiitti. Joo ja kala onnea. Kiitos. No sitähän me tarvitaan eniten. Meillä oli kalat paikalla siellä. Melkein siellä missä reeneissäkin. Oli vaikeeta. Oli todella hankalalla päällä. Oli niin pienestä kiinni ne muutamatkin, mitkä saatiin kyytiin. Sitten vaihdettiin vähän maisemaa. Yksi jäi upumaan sieltä ekasta paikasta ja täällä ollaan yksi löydetty vaan ja se lähti monen metrin päästä hakemaan viehettä. Juu, tässä kerettiin parikymmentä minuuttia luotaa, saatiin se heti kortti tästä täyteen. If we get 2 solid ones now, that's it. Yeah, that's a nice paper. We're going to looking for the one big one at least. Yep.
And also we are looking for the sander for our big 5. We saw it. We saw a really big one and we could cast it for 3-4 times and it looked like it might take, but that was one of the biggest I've seen. Westin tosiaan siirtyi tuosta meidän edestä tonne Rukaveden puolelle ja siellä on tällä hetkellä 5 joukkuetta. Lourans on ainut, joka pitäytyy nyt siinä alkuperäisessä suunnitelmassa, eli on taas ton alueen ihan toisessa päädyssä, siellä jokimaisella alueella. Ja Pyri itse asiassa just äsken kertoi meille siitä, että ne kyllä on nähnyt paljon isoja kaloja, mutta nyt on suut kiinni, ei saa niitä olla. Tai sitten kun itse keksittiin tää alue, ei oo kuultu mitään sieltä puheita edes. Arvatkaa uisti, millä mä oon viimeksi saanut kirjolohen. Jigi, kumi. Ei. Spinneri. Ei. Lusikka. Ei. Lippa. Eikä se ollut vaapuka. Ei. Nautilus. Ei. Hopeasiipi. Morri. Tässä kun mä vastasin Jigin, että mä voin kertoa, että siinä ei oo uintilevyä. Hei, mä unohdin, että Jerkitkin on oleva. No. Niin olikin. Toihan oli ihan selkeä. Tois pitänyt älytä heti. Kun oltiin haukea kalastamassa niin keväällä, niin Big Banditilla. Mitä se on? 17 senttiä, 18 senttiä. Niin siihen läväytti virrankupeesta semmonen varmaan joku 1,8 kilo kirre. Mennään tonne ylös kattoon nyt vielä enemmän virtaavampaa paikkaa ja tän alueen niinku yläpyykkiä niin sanotusti. Mikä ylä? Yläpyykkiä. Yläpyykki? Niin, siihen päättyy tämä meidän alue. Omituinen sanavalinta. Se oli, mä hetken sitä mielessäni hain ja... Niin, että sopiiko se edes tohon? Niin, tarkoittaako se? Saako siitä mitenkään niin edes tarkoittaa sitä, että se on se yläalue? Mut mä päädyin siihen. Noniin. Siellä menee vielä vähän heitit oikealle. Kela vielä menee tuo. Kala on tossa. Siitä. Kyllä pitäis nähdä. Joo, reagoi. Tule. Jaki! Ei! Kyllä löi. Tule uudestaan! Kyllä ainakin löi. Joo, kyllä se löi. Kyllä se tuntui siellä. Ota. Mitä siinä tapahtui? Jäi vastari. Kato. Jaha. Ei, kyllä vastari tuli, mutta se Pienempi viehe. Jep. Repäs pyrstön. Semmoinen. Aamupäivä oli kyllä niin nihkeä syönti, että ei mitään järkeä. Niin nyt toivotaan, että toi valonpilkahus aktivoi kaloja. Mennään täältä tämmöisen syvän montun reunoja ja vähän tätä montun päädystä ja koitetaan täältä etsiä haukia. Mulla on tossa ainakin yksi ihan hyvä hauki löydetty ja sitten muutama vähän isompi kuha, mutta ottihalukkuus on ollut vähän nihkeä. Pressua välillä. Kyllä tästä hyvä vielä tulee. Tulee. Soitettiin tuohon Hauki Heinoselle, Pappa Heinoselle ja tuo. Hän sanoi, että patleteeli kumia, niin laitettiin semmoset päähän ja mä vedin vielä painonasta mahaan ja koukut selkään ja vedän tuossa ruovikon seassa. Kyllä tästä hyvä tulee. Lounastauon jälkeen vaihdettiin pikkusen aluetta ja tultiin kattoon. Tää on nyt tämmönen paikka, että livellä katellaan. Saatiin tästä harjoituksissa tosi komea 117 senttinen hauki. Ja nyt yritetään katella, että mitä täällä sitten muuta, että löytyisikö sitten jotain saman tyylistä. Tää on tämmönen vähän niin kuin matalan keskellä oleva pieni kuoppa oikeastaan tää paikka, missä ollaan ja tähän ei mitään hirveitä määrää kaloja mahdu ja muuta, mutta tietyllä tapaa niin kuin helposti hallittavissa ja tämmönen kohta, niin katsotaan. Third day of the Predator Masters 2023. It's the pike day, my home waters, I can tell you. And for the big baits, I'm using my totally favorite rod. It's our new series of the Instinct Reloaded. We have a couple of them, like from all the small baits up to the biggest. This is the heaviest one, up to 180 grams, 8.6 long. And I use this for all of my pelagic pike fishing.
It's perfect for casting the giant pig shed, and I even cast the Muras mouse with the pig shed tail with it, and it does it super. So check it out. Ihan ok kala. Juu on. Hyvä. Mulla on tässä vähän naftimpi koukku tässä. En anna ihan niin paljon painetta. On se upgrade sit 68. Pienet viehet edelleen. Selkeästi. Westin jatkaa täysin ylivoimaista etenemistään kohti Predator Mastersin voittoa. Menestyksen avaimina eivät ole pelkät paikkavalinnat, vaan ennakkoluuloton vieheiden kokeilu. Isot ottavat nyt pieniin uistimiin käsittämättömän kovaa tekemistä. Hattu päästä. Vähän huonosti tuli. Juu, ei mä viittinyt yrittää. Juu, ei mitään. Mulla on tosiaan tässä. Se on kietonut tässä vähän ainakin. Äsken oli peruke ympäri. Juu, ja mulla on tässä vähän pienempi koukku, niin mä en vaan viitti vetää sitä. Mulla on vähän poikittain. No nyt se tuli sieltä, se peruke. Hyvä. Nyt pystyy tekemäänkin jotain. Joo. Otas nyt. Mites tein on näin hankala? Olipa hankala. Tuli jotenkin, kato kun tuuli valuttaa venettä. Joo. Niin. Ei päässyt tuonne väliin haavin kanssa. Joo, ei millään. Mut siellä on. Siellä se lepää. Aika nättis kunnossa. Tuhtikala. Komeeta. Siinä on hieno hauki. Nyt meillä rupeaa korttia aika hyvässä kunnossa. Meinas mennä vähän säädöksi, kun meillä laittanut huomannut pistää ankkuriin venettä, niin täällä on aika kova tuuli, se ei varmaan tässä Pihtei. Pääse aalto käymään, se ei näy, mutta Kävi lyömässä isompaa, söi sitä pyrstöä ja sitten pienempää perää. Kattokaa tätä selkää. On kyllä hienoja haukia tää. Tää on törkeä hieno hauki. Tiputettiinko me täkyparvelle? Joskus pienet kalat ovat kiinni toisissaan niin, että liven ruudusta on hankala nähdä, onko kyseessä yksittäinen iso kala vai nippu pieniä. Välttämättä hauki ollenkaan. On se ehkä. Vaikea saanut pudota. Oli se hauki. Oli se hauki. Oli se hauki. No, vähän paremmin. Joo, se on metrin luokka. Periaatteessa ollaan Tikkasenkaan kyllä ihan vauhdissa. Saadaan 3 kalaa lisää. Toivotaan, että yksi on reilu 110 vähän päälle, niin sittenhän nämä 97 riittääkin sitten loppujen lopuksi siihen, että saadaan se 5 metriä rikki. Toivotaan vielä parempaa. Kyllä treeneissä löytyy niin paljon parempaa kalaa kuin tää. Nyt on vaikeeta, mutta aina kalastus ei ole helppoa. Abu kalastaa eri tekniikoilla vitaikkoaluetta. He odottavat tunnetulla kalapaikalla, että ison kalan ikkuna aukeaisi. Me CVC-tiimi ajeli tuossa ristiin rastiin edestakaisin selkää pitkin ja tuo. Meni tonne pitkälle toiseen päähän, mutta tuli kyllä samaa kyytiä takaisin. Heti aamusta kun joukkueet pääsi vesille, niin siinä oli semmoinen pieni aktiivisuushetki. Silloin tuli vähän isompia kaloja. Kyllä. Ja nyt on ollut hetken aikaa vähän hiljaisempaa. Joo. Mistä se kertoo? No tuuli ensinnäkin nyt enemmänkin nousi nyt tässä aamun jälkeen, että se varmasti voi tietyn verran vaikuttaa siihen, ainakin siihen kalojen etsimiseen. Mutta semmoinen rauhallisempi hetki tuli, että siinä oli siis aamusta oli ison kalan syöntipiikki ja se oli hyvin aktiivista. Heti alusta lähtien tuli hyviä kaloja. Nyt katsotaan, koska se alkaa sitten uudestaan taas syömään. Te olitte ilmeisesti löytänyt hyvän kalan ja se oli hetken aikaa kiinnikin. Kerros vähän. Joo, tuossa on hieno vitaikkopuska ja siitä sokko heittämällä ihan siis tajuton kala kiinni. Ei päästy näkemään, mutta oli kyllä elämän kala kiinni. Olisi ollut hieno nähdä, mikä siellä oli kiinni.
Mihin se otti? Tommosen Saksan lippuimitaatio länkkeri. Ihan sokko heittämällä pienellä painolla. Miten tuossa äsken mä katselitte, livettelitte tätä yhtä ja samaa aluetta aika paljon pyöritte, niin siitä ilmeisesti on löytynyt sitten niin enemmänkin kalaa. Joo, sit me otettiin tuossa sellaista ryykentyylistä kalastusta äsken, että otetaan tuolta pitkä liuku. Tässä on tällainen 2 metrin iso pöytä, missä on siellä täällä, tässä on yllättävän paljon haukea alueella. Ja tuossa on sellainen täsmäalue, missä on paljon ahvenruohoa, kasvaa 3 metristä, sitä on todella paljon. Siitä saatiin me 2 kalaa ylös ja 2-3 tiputettiin ja Leolla oli iso kala siinä puskassa. Ja nyt tää on laaja alue, niin otetaan tästä tällaisia tuuliliukuja ja heitellään sokkona. Ja myöhemmin sitten ruvetaan täsmentää ja vähän livetetään tässä. Ja löydettiin tästä todella hieno alue, missä on ihan äärettömän paljon haukea. Ei oikein saada niitä paljon tommosen vitapuskissa sisällä ne hauet. Ja ei oikein päästä sinne millään romuilla, kolmiharakoukuilla, niin kokeillaan. Laitetaan tommonen pikkukalaimitaatio, 14-senttinen flankkeri. Niin 1 harakoukulla. Ja puitotaan se siten, että se puitotaan ihan tosta niinku selkää pitkin, että tuo koukku jää mahdollisimman paljon näkyviin tuolta. Mahdollisimman paljon tartutuspintaa siinä koukussa silloin. Ja koukku jää hyvin näkyviin. Ja tällä me pystytään hiukan paremmin kalastamaan noita vitapuskia. Ei tuu ihan niin paljon ryönää mukana sieltä. Kokeillaan tommosta tähän väliin. Nää on välillä äärettömän tehokkaita nää downsize-hommat. Että välillä vaan pitää mennä vähän boksin ulkopuolelle ja alkaa kehittää uutta. Katsotaan, jos tää toimis. Katoppa se vitapuska, että ihan vaan pomputtele pohjaa. Perusjigaustyyli, niin se voisi olla kyllä. Joo, tässä vähän juteltu nyt noista väreistä, vieheväreistä. Ja tuossa äskenkin saatiin vähän pikkusen asiasta esimerkkiä, että siinä oli tosi hyvän kokoinen kuha tossa ja siihen pari luonnollista väriä heitettiin. Ekalla kertaa oli tosi kiinnostunut, tokalla vähän rupes sitten mielenkiinto vähän laskee ja sitten ajateltiin, että kokeillaan nyt vielä sit 3. ja kaveri heitti tosi ärsyn värin sitten siihen ja no se tuli tietysti näki väri hyvin, mutta niin kun se tuli kattoon sitä, niin se lähti saman tien kuin ohjus. For me it looks like we're going to the weed bed. Right now? Yeah, I think. 120, we need that over there. We need to save this one, Mika. We can't go without a full paper. Nyt ollaan haahuiltu tuolla ympäriinsä tätä jokea. Kokeiltu vähän erityyppisiä paikkaratkaisuja. Käytiin tosiaan yksi ihan uuskin paikka katsomassa, joka oli kyllä aivan täysin pummi. Odotettiin, että siinä olisi ollut vähän syvempää vettä ja näin, mutta ei ollutkaan. Ja tultiin nyt tuolle aamun takaiselle ottipaikalle takaisin. Ja varmaan aika pitkälle vietetään aikaa tässä näin. Ja yritetään saada sellainen syönti-ikkuna vielä tästä avautumaan meille. Niin tiedetään, että tässä on kyllä kaloja ja paljon kaloja. Niin jos saataisiin sieltä kairattua ne puuttuvat kalat kyytiin. Siitä. Muista sitten, että on 2 metriä vettä. Joo, ei oo painoa. No. Jos et näin viehättä, niin kelaalle muututuntumalla. Kunhan se ei mene niinku liian alas. Noniin, lähti perään. Nyt lyö. Ei, nyt vasta löi. Ja irti. Leolla tuli hyvä visio, kun ajettiin tästä ohjaa. Että tullaan tähän kokeilemaan saada sitä 60-senttistä haukea tai miksei isompaakin. Ja tosiaan viime hetkiä viedään ja kokeillaan nyt tää tuulen alla oleva tämmönen saarenreuna, missä on kivikkoa ja vitakkoa ja monimuotoinen rantaviiva. Ja josko tästä saatais muutama mittakala. Tänään on ollut niin vaikeeta. Antaa sen merkin, niin saatais sellainen voittajafiilis hetkessä aikaa. Es varti. Niin. On tääkin niin oikeesti siis kivempaa kuin se, että me yritetään tossa sitä yhtä isoa, mistä meillä ei ole mitään hyötyä ja sitten tuskin löytyy. On meillä Big Five. Niin. Ei muuten välttämättä oo edes. Siellä ei välttämättä ole kellään 106 isompaa. Joo, kyllä on varmaan 110 toi kala, kun oikein pääsee kattelemaan. Pitäisi olla kyllä yli 110, mutta ei paljon. Mitä se siinä oikein touhuu? En mä kehdannut vastari tehdä, kun ei tuntunut mitään vavassa. Kai se ainakin taipui se vapa siitä. Joo, siinä mä sen tein sitten.
No se otti taas jotenkin huonosti, niin kuin nämä kaikki on tänään oikeastaan ottanut. Ei siinä muuta. Käänty. Nyt tulee vauhdilla sitten. Nyt tulee lujaa. Nyt! Hyvä! Varo tolppaa. Sieltä tulee. Yes! Ei ollut Ei ihan ollut niin iso. 10, mutta... Ei ollut niin iso, kun katsoin ruudusta, mutta... On se upgrade. On ja kevyesti. On se halus. Todellakin. Nyt kyllä niinku tultiin sitten niin raivolla. Joo, ja kaukaa. Ja todella kaukaa. 2. Tää oli sit syönniä niinku halus isoa. Kyllä. Ilmeisesti vaan nappasi sitä pientä vähän, mutta... Joo, 103. 103. Hyvä Mike. Loistavaa. Nyt piti sit apsaisata vaihteeksi. Se on meidän kortin pieni hauki. Joo, niin on. Komeet. Ihan mukavalta tuntuu, kun sitä 3 on pieni. Kyllä tuntuu. Ja nyt menee hienosti. Kyllä, laitetaan hänet takaisin. Tässä on kyllä makea uinti. Mä voin tosta kameralle näyttääkin. Keinuttaa hienosti kylkiensä. Tosi loivasti. Ja nyt se. Hannu Vesaranta, Team Westinissä. Miltä tuntuu nyt, kun kortti on täynnä metrisiä? Ihan hyvältähän se tuntuu. Tulihan se sieltä. Loistavaa. Päätämme lähetyksen tähän. Kiitos. Vaikuttaisi muuten vähän siltä, että syönti on muuttunut aktiivisemmaksi. No ihan selkeästi. Kyllä mä veikkaan, että aurinko varmaan jeesus vähän tätä hommaa. Varmaankin. Aiemmin yritettiin lirkkiin 14-senttisellä nimillä. Niin, nyt suurennettiin vielä, että löi vaan kovempaa ja kauempaa. Joo. Ihan selkeästi. Nyt kun löytyy kaloja, niin joo, todellakin. Westinin Hannu yksi vinkki on ollut se, että siellä missä on lehmiä rannalla, niin siellä on myös isoja haukia ja tässä lehmät on tullut tänne veteen asti. Se on vähän reheväpitoisempaa, että noin lehmäthän on tuohon juottopaikka ja oma pesupaikka noille lehmille. Mutta tultiin tänne Rukaveden ihan toiseen päähän ja Westini on siirtynyt tuonne ihan alueen ylärajaan. Me ollaan itse asiassa virrassa tällä hetkellä, just hyvässä virrassa. Ja tässä on semmoinen homma, että Louransihan on päättänyt pysyä ihan tuolla kisa-alueen alapuolella, alaraja luona ja Westini on noussut tänne ylös ja kaikki muut joukkueet on jäänyt tuohon Rukavedelle, tuohon syvän päälle täsmäämään. Ja nyt just tuli äsken tilastoihin uusi, että Westinillä on 103 noussut jälleen, että Westini on kyllä täyttänyt korttia jo joku aikaa sitten ja parantaa koko aikaa. Nyt on kortilla reippaasti yli 5 metriä. Ja nyt kun puhutaan haukisädeistä, niin mulla on tässä kädessä Westinin W10-sarjan, voisiko sanoa, että haukivapojen Ferrari. Powercast T 8-jalkainen 40-150 gramman viehesuosituksella. Tää on nopea vapa, tunnokas ja kevyt. Ja väsyttää hyvin, tuntee tärpit hyvin, saa hyvät vastaiskut. Ja tämän mä oon parittanut tällä Shimano Kuradon 300-sarjasella kelalla. Sopii tähän tosi hyvin myös väriltään. Tässä on, sanoisinko, aika mukava setti, jos haluaa sitä aivan parasta laatua. Kää vois parantua, kuhakortti tuolla. On aika netti jöösa. Westin on vaihtanut tekemisen hupikalastuksen puolelle. Jätkillä on yli 5 metriä haukea ja varmaan arvaavat itsekin, että voitto on heidän. Hauenkalastuksen lomassa voi vaikka parannella kuhan osalta Big Five-korttia, joka on kyllä tikissä jo entuudestaan 86 senttimetrin kalalla. Oho! Sehän otti. Ei paranna. Eikö? Parantaa. Oo. Siellä on kuha haavissa. Joo, tuli tommonen vasta ja tulkittiin sen vähän, että vois kala parantua. Big Five-kalaa ja kyllä se vähän siltä näyttäisi. Ei. 75. Nyt tuli kyllä silmät ihan soikea. Ruokakuha. Ei sentään, ei ton kokoisia syödä. Ei tosiaan. Mut hieno kuha, hei. Mä katsoin kyllä ruudusta, että olisi ollut isompi, mutta ei ollut. Mut hieno kuha joka tapauksessa. Ei paranna meidän korttiin.
Mun mielestä meillä oli varaa toi onkia. Joo, ei tässä nyt hirveetä... Kalassahan pitää olla hauskaa, jos tulee hieno kala ruutuun. Niin, kyllä. Miksei onkis pois? Ei tässä hirveetä paniikkia ole. Ei, sinne meni. Haavissa näyttää olevan jälleen iso kala. Westin on liekeissä. Westinillä on siellä taas uusi kala ilmeisesti ja ihan hyvän kokoinen kala, koska siellä mitataan kalaa, että pieni kala, mikä heillä tällä hetkellä onkin, taisi olla 1,4 metriä, että siellä ilmeisesti sitä parempi on. Kohta nähdään, minkä kokoinen kala Westinillä on. Mutta Westin on nyt selkeästi löytänyt alueen, missä kala on, koska jatkuvasti haavi käy ja hyvää actionia veneessä. Te olette ilmeisesti löytänyt alueen, missä nyt on enemmän kalaa. Joo, kyllä. Reeneissä löydettiin joka järvestä yksi alue, missä on ihan kivasti haukia. Niitä on nyt lähdetty sitten kisassa onkiin. Hienosti on mennyt tätä päivää. Ja kuinka pitkä toi äskeinen kala oli? Se oli 101 ja jäi pari senttiä vajaaksi parannuksesta. Jos jotain tästä pitää oppia, niin Hannu tuossa hetki sitten avasi meille vähän heidän treeniään. Eli he oli kalastanut tuolla Rukaveden isolla selällä treeneissä. He oli käynyt siellä etsinyt, oli nähnyt ainoastaan yhden ison kalan. Mutta täällä he oli nähnyt isomman keskittymän kaloja. Ja treeneissä ei ollut heittänyt heittoakaan, täällä oli antanut kaloja olla rauhassa. Ja se on tietenkin tärkeää, että niitä kaloja ei kouluta ennen kisaa. Hyvät katsojat. Kalastusaikaa on enää jäljellä 2 tuntia ja kenellekään ei ole jäänyt epäselväksi, mikä joukkue on voittanut murskalukemin vuoden 2023 Predator Mastersiin. Tänä vuonna muut joukkueet painivat omassa sarjassaan ja siellä hopea on kirkkainta, mitä on tarjolla. Lähdetään siis jännittämään, mikä joukkue ansaitsee kovatasoisessa kilpailussa kakkossijan. Tällä hetkellä hopeassa kiinni ovat CVC, jolla puuttuu kortilta vain 1 kala. Garmin hengittää niskaan heti heidän takanaan. Ehkä se vähän haluaisi. Oi kun nousee, mutta ei ja taas alas ja se on hyvä kala ja sinne menee. Ei näitä saa ottaa millään tänään. Joku sieltä lähti mukaan. Joo, mutta siinä ei oli... se ole se mikä piti. Ei. Onko siinä 1 kala vaan? On. No nyt se on kiinni. Onko tässä solmut tuossa siimassa? Mä löysään vähän. Vai onko tuo roska? Tää on iso kuha. Tää on todella iso kuha. Pistä merkki kannattaa. Joo. Kato, ei mihinkään, menee vaan tonne syvään. Oliko se roska tuossa siimassa? Mä en pistä keulista ollenkaan. Joo. Iso kuha. Tulis nyt ylös. Pitkää aikaa. Kuulee. Ei, se oli hauki. Nyt mä oon vähän pettynyt. Sami! Ja! Oi. Kyllä oli taas niin väärä toi arvio tosta siiman rytkimisestä, että tää tuli paljon sävyisämmin verrattuna siihen edelliseen, että ei ollut hypyistä tietoakaan. Oi. Ei käynyt lähelläkään. 107. Poski poskee vasten. Kaikki 3. Iso kala ruudussa. Heitto osuu kohdalleen ja ekana sieltä nousi pieni kuha. Ja en tiedä sitten oliko se hauki just kyttäämässä sitä kuhaa ja uusi heitto ja sen jälkeen oli hauki kiinni. Että aika erikoinen tapahtuma. Upeaa jätkät. Rapala nousee tällä monsterihauella gameihin mukaan. Meillä on tosi hyvä lappu, jos me saatais kalat lyömään. Käsittämätöntä. Joo, meillä olisi varmasti 5 lappu, jos saatais lyömään, mutta jossittelu on jossittelua. Sitähän se on ja sitähän voi tehdä aina loputtomiin. Did you throw my rods somewhere? No. Then we lost 1 rod. No. What are you talking about? Oi kala! Onko? Ei!
Se oli just se 60 senttinen. Hei! Voi, ei. Garmin on epätoivoinen. Vieheitä kyräilevät hauet saavat kalastajat hulluuden partaalle. But it's like this far from the weeds, and when the weed bed starts down here, that's where it have been the best. I have one. I think. No, I don't. I went from one weed to the others. But I have one. You have one? It's a really small one. Yeah. This is not 60. Could that be 60? Haven't seen it. Oh, we're not chancing. Yeah, it is. Joukkueet eivät tiedä toistensa tuloksia. Haavissa saattaa olla kala, joka on erittäin tärkeä CVC:lle. CVC:llä on nyt kortti täynnä ja he ovat tiukasti kiinni 5 pisteessä. Most smallest 66 I have ever seen. I told you all the time. Hello. Did I have right? You were right again. Miksei ne lyö mihinkään? Tuo olisi voinut olla 120 kala. Jani. Joo, koskeeko pärjää. päätä? Ei, mun päätä ei koske. Mulla koskee. Ahistaa. Garmin on menettänyt otteen, epätoivo vaivaa. Mä oon valitettavasti sitä mieltä, että mä joudun joskus vielä elämässäni tulemaan ottaa revanssi tästä paikasta. On kyllä sen verran iso kala ollut tarjolla tänään. 5 minuuttia. 5 minuuttia. Reilusti on vielä jäljellä. Tässä ehtii tekee ihmeitä. CVC yrittää vielä viimeisillä hetkillä parantaa Big Five-korttia Kuhalla. Front engine down. Haukipäivä on nyt saatu päätökseen täällä Pielisellä. Seuraavaksi hypätään venemessuille katsomaan, kuka vie voiton. No niin, isot aplodit kaikille tiimeille! Me ollaan tässä melkein suorassa lähetyksessä myöskin YouTubeen, eli pannaan tää kausipaketti sitten YouTuben puolella illalla. Mutta aivan ensimmäiseksi mun täytyy tietenkin sanoa se, että ilman näitä yhteistyökumppaneita meillä ei olisi mitään, joten vielä kerran kaikille tiimeille ja yhteistyökumppaneille raikkaat aplodit, kiitos! Ja sitten meillä on aivan mahtava, mä haluan sanoa Mikalle, joka tuossa kuvasi, niin tää jätkä pistää todella paljon verta ja kyyneleitä tähän hommaan joka vuosi. Mika, kiitos, ja myöskin kaikille kuvaajille siellä, jotka on siellä veneessä keikkumassa. Kiitoksia, kiitos Markukselle, kiitos kaikille, jotka on tehnyt tästä hommasta mahdollista. Ja sitä jatketaan taas tänäkin vuonna. Tiedättekö kuka toi jatkaa? No, ei mennä siihen. Ei puhuta jätkistä, vaan puhutaan siitä, mitä Ruoto tarjoaa tänään täällä Predator Mastersiin liittyen. Eli kaikkien kisajoukkueiden omat vieheseinät ja myöskin elektroniikkaa ja muuta kamaa myyvien erityisständit on tuossa takana Ruodon tiskillä tai osastolla. Eli sieltä löytyy kaikki ne, millä täällä on parhaiten kalaa tässä ohjelmassa saatu erikoislajitelminä ja setteinä, joten jos kiinnostaa ne uistimet, niin ei muuta kuin sinne tsekkaamaan, mitä kukin joukkue sitten on tähän liittyen täällä tarjonnut. Mutta hyvät herrat ja muutama lady, aika Predator Masters 2023 palkintojen jaon. Palkitaan 3 parasta. Kolmanneksi tämän vuoden kisassa sijoittuu Team CVC, Mika Mäkelä, Andreas Seegär! Se tarkoittaa sitä, että viimeisen päivän kovasta puristuksesta huolimatta kakkostilan potkaa Team Rapala, Sami Karlu ja Kimmo Mättäri! Ja no niin. Ehdotan, että kaikki pistää käden pystyyn nyt ja tekee pienen kumarruksen tämänhetkisten Suomen kilpakalastuskuninkaille Team Western, Mike Isareli ja Hannu Vesanota!
2023 oli tässä. Tänä vuonna tulette näkemään uuden raikkaan tuotannon. Ja mä haluan kiittää myös Ruotoa siitä, että he ovat mahdollistaneet näiden tuotantojen jatkumisen seuraaville vuosille. Tässä on meidän voittajat. Kiitos yleisölle, kiitos osallistujille, kiitos sponsoreille, kiitos kaikille. Nämä venemessujen kalastusosaston ohjelma oli tässä. Hyvä Peltsi, hyvä Sami, hyvä kaikki, jotka olitte täällä. Menkää tänne muualle, siellä ketään, kaikki on täällä. Kiitos! Nyt on kiinni. Pistä spot. Ja mulla on sellainen tunne, että se ei ehkä ole kiire. No niin. Saatko ylös? Ei näy. Tossa. No. Vihdoin. Saisinko mä edes yläläpyn, kapteeni? Saat. 108 senttiä. Ja sitten katsotaan päivän tulokset. Westin 530, CVC 415, Rapala 215, Garmin 193, Abu 137 ja Lowrance 110. Lopullinen Big Five-taulukko näyttää tältä. Westin on aivan oma luokkaansa. Rapala ylsi hopealle komeiden ahvenien ja ison hauen ansiosta. CVC:n olisi pitänyt pinnistellä pari suurkalaa laudalle, niin tärkeitä Big Five-pisteitä olisi ropissut. Kokonaistilanne on Westinin kohdalta käsittämätön. Joukkue boksautti jackpotin ja vei jokaisena päivänä täydet 6 pistettä ja siihen päälle vielä kaikki 6 Big Five-pistettä. Hyvät katsojat, tämä on Predator Masters. Tervetuloa seuraamaan Pike Masters-kilpailua tämän vuoden alkukesästä. Kiitos! Onnittelut vielä koko kilpailun voittajille. Aivan upeata kalastusta. Jos sä itse innostuit kalastuskilpailusta, niin käy katsomassa kalastusliigat.fi. Sieltä löytyy kauden rennoimmat kalastuskilpailut. No niin, haukipäivä saatu päätökseen. Teillä on ilmeisesti ylä- ja alamäki päivässä. Joo. Heti kärkeen lähti liikenteeseen niin kuin oltiin suunniteltukin. Ja siinä oli useampia kaloja niin sanotusti tarjolla, mutta itse asiassa ihan ensimmäinen kala saatiin kyllä niin kuin hennosti lyömään, mutta se ei jäänyt kiinni ja heti perään sitten toinen kala ja se tulikin ylös asti ja se olikin tosi komea ja näyttää just sitä, mitä täällä joessa voi niin kuin parhaimmillaan saavuttaa. Todennäköisesti kaikilla on ollut tänä viimeisenä päivänä aika lailla samaa. Sen verran monta kalaa päästiin ronkkimaan eikä ne ottanut, että voisin kuvitella tuloksen seuraavan perässä ja varmasti muillakin. Tää ei ollut nyt ihan sellainen päivä, mutta ainoa huono juttu tässä päivässä oli, kun tässä reissussa, kun kuvaaja suuttui meille ja jätti meidät tällaisen saakelin tolpan nenään, että mitä me nyt tehdään. Tänään oli haukipäivä. Ei mennyt ehkä ihan suunnitelmien mukaan, mutta parhaan me tehtiin ja hauskaa oli. Ja jotakin kaloja me saatiinkin. Ja yksi todella kaiveleva tälli jo takaraivon välissä. Se on sitä perinteistä kalastusta. Se on just sitä itseään. En yhtään ihmettele, jos olisi joku saanut isomman hauen kuin 110 senttiä, koska olihan meilläkin ruudulla tänään varmaan 5 semmoista. Joo, kyllä voisi olettaa, että joku on saanut. senttistä.
Joku on jonkun tosi komeen kalan vetänyt sieltä. Kyllä, mutta meni hyvin kokonaisuudessa. Ja todella hyvin. Kyllä aika lailla nappii meidän osalta. I think so. We gave everything. We gave everything. Thank you for this time. Thank you so much. It was nice again. We keep on fighting. Yeah, we do. Oh, CWC, over and out. Hei, tuntuuko hyvältä olla noin ylivoimainen? No kai nyt tuntuu. No niin Maikki, sulle kysymys tästä. Mikä homma tänä vuonna jäi eniten mieleen tässä tämän vuoden kisassa? No itse asiassa noin tosi komeet ja kadut ja hienot vesistöt tuon kilpailualueella. Siinä kohtaa kun kala tulee on aika katsoa maisemia, näinhän se on. Hannu hei, mä luulen, että aika monta kiinnostaa se, että mitä mieltä sä olet tästä suomalaisesta kilpakalastuksesta. Mitä sun mielestä siitä vielä puuttuu tai mitä tulevaisuuden kehitysehdotuksia sulla on siihen, miten kilpakalastaminen Suomessa voisi mennä eteenpäin? Aika vaikea kysymys on. Sanotaan, että hyvällä mallilla mennään koko ajan eteenpäin ja mulla ei ole tähän ihan hirveästi kyllä sen enempää sanottavaa kyllä. Hyvällä mallilla ollaan ja koko ajan mennään eteenpäin. Mä olen sitä mieltä, että meidän pitää mennä koko ajan eteenpäin ja mä haastan Annu Vesaranna siihen, että kilpakalastus 2024 on vielä aivan pirusti kovempaa. Thanks jätkät, onnea vielä kerran. Kiitos. Kiitos.